Hei, nyt on todellinen tarinatuokio taas. Ja mitään muuta vihaa niin paljon kuin turhaa työtä, tyhmiä virheitä ja turhaa valittamista. Siinä on niinku semmonen pyhä kolminaisuus, mikä ärsyttää aivan suunnattomasti. Yksi yrittäjänä kun on, niin jos tekee virheen, niin sitä ei auta yleensä kun nostaa vaan käsi pystyyn. Myöntää, että minä sen tein, siitä ei oikein pysty ketään syyttämään. Nyt ei vielä tyhmän virheen, niin tämä sitten kyllä niin tympii, pistää ärsyttämään, verenpaineen nousemaan. Että pitäisi ottaa verenpainelääke, vaikka ei sitä vaivaa olekaan, eikä kyllä lääkkeitäkään. Mutta tuossa aikaisemmilla videoilla kerroin siitä, tai jotakin kuvasinkin, kun tein sitä pari latoa ja sitten niin otin niitä korkomittoja siitä ja mullahan oli tämmönen hieno muistikapula, mihin mä kirjasin kaikki mitat siitä ensimmäisestä kehikosta, minkä mä tein. Ja nyt sitten tarkoitus kopioida samoilla mitoilla toinen. Edellinen oli vasen ja nyt tämä oli niinku vasemman mitat ja nyt mä tein sitä oikein. Mulla oli pikku kiire siinä sen edellisen kanssa. Olin lähdössä lomalle ja niin mä haluan saada sen valmiiksi. Mulle ei jää niinku mitään kesken sen kanssa sitten, että se on valmis. Kun mä lähden ja sitten kun mä tuun, niin ei muuta kuin pura pois ja pistä nippuun. Ja mä en ihan siihen kerennyt. Mulla jäi semmonen, mä siitä kehikosta otin hyvin mitat, mutta sitten se tavallaan katto-osa, päätykolmiot, niistä mulla jäi mitat ottamatta. Ja mä laitoin itselleni tuohon, missä mulla on eväslappu aina, niin muistilapun, että muista ottaa korot muista ottaa korot päätykolmioista ennen kuin puraat sen. Ja mä laitoin sen tuohon hyvin, mihin mä aina eväslaukun lasken nätisti, niin että mä niinku varmasti sen muistan. Ja sitä ei voi olla huomaamatta. Mutta kuinka sitten kävikään viikon jälkeen, kun tulin lomalta, oon laskenut eväslaukun siihen, enkä oo noteerannut sitä lappua millään lailla. Eli nyt mulla on hyvin paljon mittoja siitä edellisestä kehikosta, mutta multa puuttuu siitä katosta. No, tästähän seuraa se, että tuossa aikaisemmin mä sen paketoin hienosti, pistin kaikki nippuun. Niin nyt minä menen tuonne käteni osoittamaan suuntaan. Nostan niput tähän vähän lähemmä. Avaan niput ja kokoan sen ladon tähän, että mä saan ottaa ne puuttuvat mitat, jotta mä saan nyt, mikä mulla on tässä tekeillä, niin tehtyä vastaavan. Mä tässä yritin niinku pyöritellä kauan aikaa, että miten mä ne keksisin ne mitat tai miten onnistusko se jollain muulla systeemillä, mutta mä en keksinyt mitään muuta kuin nyt mä avaan niput, kasaan ladon, puran ladon, pakkaan sen takaisin nippuihin ja niin, siinä on nyt sitten helppo tapa saada itselleen kiire taas. Nyt tehdään sitten 10 tuntia omasta tyhmästä virheestä taas turhaa työtä. Tää on niitä. Ehkä mä sitten muistan seuraavaa kun mä teen, niin sen opin kun hakee sieltä kuuluisan kantapään kautta, niin silloin se oppi yleensä menee tyhmällekin aika hyvin perille. Mutta ei siinä varmaan. Siinä ei oo, mä en keksinyt mitään muuta vaihtoehtoa. Mä nyt kasaan sen tuohon ja tällä mennään. Että tässä nyt on sitä turhaa työtä ja sitä on taas ihan tarpeeksi. Ja tyhmä virhekin on. Tässä ei oo kyllä nyt sitten, no en mä tiedä sitten jos puhutaan turhasta valittamisesta, niin valitanko minä nyt sitten teille turhasta? Mä en tiedä onko tää välttämättä, ei tää ehkä valittamista ole, tämä on avautuminen tähän tarinatuokioon, mikä niin nyt sitten tulee julkiseksi jossain vaiheessa. Mutta ehkä niinku enemmän
jos ajatellaan turha valittaminen, mikä ärsyttää, niin vaikka nyt jos joku valittaa verojen maksamisesta, niin ei riitä oma huumorintaju siihen keskusteluun sitten ollenkaan. No yksi esimerkki tuli, minkä mä ensin ajattelin itse turhaksi valittamiseksi. Tuli niin kuin mä nyt oon pyytänyt, en muista onko videoilla pyytänyt palautetta vai onko kirjoitellut johonkin postauksiin, että saa antaa palautetta videoista. Ja sitä onkin tullut pääasiassa ihan yksityisviestillä jotakin peukkuja ja hyvää video ja tämmöistä, mitä on ihan mukava saada palautetta. Mutta sitten yksi nainen kommentoi, se oli ehkä enemmän oli mun postauksiin, mitä on IG:ssä tai Facebookissa, eikä niinkään näihin videoihin, mutta mun kirjoitusvirheistä, että on yhdyssanavirheitä ja kieliopillisia virheitä ja mitä siellä nyt kaikkia olikaan. Niin sen mä ehkä otin niin kuin alakuun ajattelin turhana valittamisena, mutta sitten taas, jos ajattelee, niin sehän on palaute, mikä kehittää paljon enemmän kuin se, että joku laittaa peukun vaan videolle. Se peukku on kiva saada, mutta se ei kehitä. Tavallaan otin sen ensin turhana valittamisena, mutta käänsin sen sitten, että no toki voishan siihen keskittyä vähän itse enemmän niihin kirjoittamisiin ja näin, mutta sitten taas jos minä olisin kieliopillisesti lahjakas ja osaisin kirjoittaa ilman kirjoitusvirheitä, niin mä varmaan olisin äidinkielen opettaja tai kirjailija. Mutta kun mä en oo tai en osaa, niin en oo niistä kumpaakaan, vaan mä teen tätä hommaa. Joten sinänsä se on turha palaute, mutta arvostan palautetta kuitenkin. Siitä voi yrittää ottaa oppia. En lupaa, että se tulee paranemaan millään lailla sen palautteen jälkeen, mutta aina voi yrittää. Mutta nyt tämä tästä, ruvetaan hommiin ennen kuin tulee uusiksi valoisen jälkeen pimeä. Nyt saa nähdä minkälaista kuvaa tulee vai tuleeko minkäänlaista, kun mennään olla vähän hämärää vielä. Ehkä tämä on nyt niitä hämärähommia sitten. Tää siirtää nuo niput sitten tähän vähän lähemmäksi. Nipuissa nyt sitten. Mä joudun saatari pyöräyttää nämä melkein ympäri. Numerot hirsissä toisessa päässä ja sen takia joudun vähän vekslata näitä, kun mä pakkaan ne aina niin, että niissä on numerot tuolla toisessa päässä vaan. Tai tietyssä päässä. Ja nyt mä haluan ne numerot sinne ateljeeta kohti, niin pitää sitten saada piettyä tavallaan tämä samati päin tässä. Homma toimii jotenkin järkevästi. Toki tästä on järki muutenkin kaukana. Parantaako se numeroiden sijainti enää tuota tilannetta yhtään? On nyt ees vähän yritetty sitten. Siinäpä sitä ois hämärä hommia. Ja näkeeköhän täällä mitään? Siitä niin. Otetaan niput auki. Tämähän on vähän niin kuin joulu olisi nyt. Se paketti avaamaan ja tuohon noin kasataan. Rupesin miettimään, että eihän mun tarvi koko latoa kasatakaan. Kun tuoda. Mä tarviin katosta mitat. Mutta toki ne kattohirret on tuolla
nehän on näitä tietysti alimmat. Mun pitää lempata tuosta ensin nuo päällimmäisiä puita johonkin sivuun ja sen jälkeen mä kasaan pelkän katon tähän. Ihan niin paljon turhaa työtä, mutta pitää tehdä joku paikka mihin saa nuo ylimääräiset puut sitten tuonne. Sitähän ne pitää saattaa samassa järjestyksessä takaisin, koska ei se voi se järjestyskaan mennä käänteiseksi. Se on niin haista perse hommaa kasata hirsikehikkoa, jos se järjestys kääntyy, että ne mitä tarvit ensimmäisenä on alimpana. Mutta katsotaan. Kattokaapa tätä. Turhan työn ensimmäinen etappi saavutettu. Siinä on tein niin kuin pyydystin sen ajatuksen tuossa, että en kasannut sitä kehikon alaosaa tähän, että pelkästään tämän katon, mistä mä niitä mittoja tuossa tarvin. Niin pikkusen joutti hommaa, mutta meni siinä nyt vähän toista tuntia kuitenkin, kun nuohan nyt oli tämmöisiin häkkeihin tai en tiedä mitä häkkejä, kehikoita, mihin mä pakkaan yleensä jos lähtee niin etten itse kuskaan, niin niihin pakattu ja sitten kun näitähän tarvii työmaalla viimeisenä, minkä mä nyt tähän kasasin, niin ne oli ihan loogisesti näissä alimpana, koska jos jää hölmöä pakata hirret niin päin, että ne mitä tarvii viimeisenä olisi päällimmäisenä. Niin. Sitten tuosta estehirret. Otin tuon pankat, vaan mulla on tommoset, kun mä kärryllä kuskaan itse, niin tommoset matalat pankat tuossa. Niin pistin nuo väliaikaisesti sitten tuohon ja kasasin tämän nyt tähän. Ja nyt tavallaan se, minkä takia mä tämän nyt jouduin kasaamaan näin, niin on, kattokaapa muuten kun on laaserilla aika hieno teliin. Nuohan on ihan kysyttyjä jossakin. Joskushan ne on jostain jopa loppunutkin. Niin, se mitä mä tässä nyt tarvin, niin näitten tasavarvihirsien yläpinnoista mitta tuohon ja tuohon. Se korkomitta. Se mulla jäi ottamatta. Mä en tiedä, olisinko mä sen saanut jollakin helpommallakin tavalla, mutta mä en sitä nyt keksinyt, niin päädyin tähän, että mä en keksinyt muuta vaihtoehtoa kuin että se on pakko kasata tämä tähän, että mä saan sen varmasti. Eli se nyt vähän toista tuntia tehty hommia ja nyt otetaan mitat siitä. Ei varmaan saa 5 minuuttia kulumaan tuossa mittojen ottamisessa, vaikka konttaisi tuossa ympärillä. Sen jälkeen kun mitat on otettu, niin ei muuta kuin pakataan hirret näihin kehikoihin takaisin. Niin. On se nättiä. Siitä se turha työ koostuu tämän päivän agenda. Otetaanpa ne mitat siitä. Olisikohan tämä suora? On tuo sen verran suora, että sillä pystyy. Varmistetaan nyt tuolta toisesta reunasta, että luultavasti mä oon suoraan oon pistänyt siihen silloin. No, se on siinä. Kirjataan mittaulo ylös ja taas tämä muistilappu. Eli se on A20 ja B20.
20 hirsien yläpinnat tasakerrasta ja suluista yläpinnasta yläpintaan 47. No, se on siinä. Otetaan nyt tuosta vielä. Tuota mittaa mä en periaatteessa tarvi mihinkään, mutta luultavasti ainakaan. Mutta nyt kun tämä on tässä, niin onhan tässä vähän helppo ottaa tämäkin korko. Tää nyt tuokin. Kurki yläpinta. Yhdeksän ja puoli. No. En tiedä nyt sitten. Nyt olisi hyvä ottaa hirveästi mittoja, mutta en mä kyllä keksi mitä siitä pitäisi ottaa. Kasataan sitten taas uusiksi. Jos alkaa siltä näyttämään, että tarvisin. Nyt vaan hirret takaisin netisti kehikkoon. Nyt, jos virheistä olisi vähän viisastunut kattohirret, nyt mä nuo loput tuolta jaan näihin kahteen häkkiin, niin jos se pitää vielä kasata, niin nyt mä saan tästä sitten vaan pikkujuttu. Noin vaan. Tässä vielä vähän noita. Nämähän nyt on numeroitu, niin pikkusen laittaa niin sen järjestykseen kuitenkin. Ja voi olla, että tähän pitää muutama laittaa vielä, niin että saa kaikki sitten suoraan, tai niin kun tulee yhtä korkeat niput, niin on helpompi lastata rekkaan sitten. Mutta lähdetäänpä täältä vaan järjestyksessä siitä 16. Säännös tulee ihan lämmin. Nyt se on käytetty läjässä ja purve pistetty takaisin nippuun. Nyt vaan ei muuta kuin muovit takaisin päälle. En tiedä mitä. Ei nahkaroleeksi tiedäkään paljonko kello. Hyvin saateri kun tuli lämmin. On se. Olihan se työmaa taas, eikä se ole vieläkään valmis, mutta jatketaan evästauko välissä. No joo, ei kai se oo, kun heitellään muovit nippujen päälle takaisin ja laitetaan ne riviin ottamaan tuota toista.
mä laittaisin, että mä saan sitten vielä no muutkin niin nätisti paketoitua tuosta, kun nostaa paketoinnin jälkeen ne sivuun. Ihan mukava laittaa nämä ränkyt tänne alle, niin ei tarvi kyykkiä niin matalalla. Ne olisi nyt. Nyt ollaan taas lähtötilanteessa. Siinä missä oltiin aamulla 6. Kello on varmaan 12 nurkilla. Ei se näet sitä 10 tuntia mennyt, mutta sai siinä nyt hyvän tovin taas tuhurata turhaa. Mutta se semmoista tällä kertaa. Kai siinä semmoista tällä kertaa ja jotain toista taas ensi kerralla.